Rakas katsoja, sinulla on enää 2 minuuttia aikaa äänestää. Nyt alkaa hahmoneuvosto. Meidän finalisti kaksikkomme on aika kohdata jo pudonneet hahmot. Kaisla, sä putosit kilpailusta ensimmäisenä. No eihän tippunut. No tipuithan. No eihän tippunut, kukaan sanomka. No minä sanoin ja kyllä siitä aika moni mediakin raportoi. No okei, sitten. Okei. Marajorma, kerkeskö sulle jäämään mitään hampaan koloon meidän finalisti kaksikosta? No höpöi, missään nimessä. Minä en ole huono häviäjä. Vaikka kyllähän minä olen. Minun kuuluisi olla finaalissa. Sanoi Akallekin, että minun pitäisi olla finaalissa, niin Akka sanoi, että meidän parisuhde on finaalissa. On se kova suustansa. Näinhän se on. Kurjakylän Tilttu, mä haluaisin myöskin sun mielipiteen meidän finalisti kaksikosta. Ylioppilas Salminen on hyvä ja herkeä ja kohtelevasta inhimillisesti. Tiltulle riittää vallan hyvin, vaikka löysit vesurilla selkää vaan. Hyvä, hyvä kuulla. Seuraavaksi meillä onkin vuorossa Salon Seija. Taitava poika, niin se Roope yrittää huomaamattomasti ohittaa Hilvin. Tilttu! Se, että Roope ei halua puhua Hilvin kanssa, ei tarkoita, etteikö Roope silti rakastaisi Hilviä. Roope ei rakasta Hilviä. Salon Seija, mitä sanottavaa sulla on meidän finalisti kaksikolle? Ai kamaa, mutta en mä voi kertoa. Paitsi sen mä voin kyllä sanoa, kuulkaa, että pojat, nyt rentoudutte ja nautitte. Kato, kukaan ei kuitenkaan voita tässä kilpailussa mitään. Paitsi jos Urvas voittaa, niin hän voittaa minut. Mutta jos Yölinty voittaa, niin ei voita mitään. Mutta voit saada kertaa riittävän numeroon kuulla kyllä, mutta en soittaisi. Mm. Kiitos Salon Seija. Kiitos joo. 49 päivää sitten 7 hahmoa lähti tavoittelemaan himoittua vuoden sketsihahmon titteliä. Ja enää 2 on jäljellä. Yölintu ja Urmas Viilung. Jompikumpi teistä kruunataan tänään kilpailuvoittajaksi. Äänestäjillä on enää 10 sekuntia aikaa äänestää. Mitä terveisiä teillä on heille? Tipiti. Alvi, mitä maksaa aina? Kiitos. Kiitos näistä viisauksista. Ja nyt on aika katsoa, mitä ääniä tippuneet hahmot ovat antaneet. Hahmot, lasken nyt äänet. Tää on tyhjä. Minä sanoin Akallekin, että se on tyhjä, niin Akka sanoi, että sinun pankkitili on tyhjä. Super! Kato, ei yrittäjällä ole aikaa äänestää. Ja mitä siitäkin tulisi, jos naiset alkais äänestämään? Elikkä siis kukaan teistä ei äänestänyt? No äänestinhän. No ethän äänestänyt? No äänestinhän. No et äänestänyt, ei täällä ole yhtä ääntä. No okei sitten, mutta kun oli vähän pahaa mennä sanomaan, että kumpi nyt on niinku parempi sitten. Okei. No te ette nyt äänestänyt, toivottavasti te siellä kotona äänestitte.